Niin mä kerron nyt sitten mun videon, seuraavan videon. Kun mä olin saanut sitten tommosen muuton tehtyä adiosta, niin eläkkeellä silloin, niin olikohan tuon auto sitten vanhemmat ostanut, että 2014 maaliskuussa sain oman auton ja muutin saanut asumaan heti keväällä, ja siihen asuntoon tuli tämmönen kuuma aurinko sitten, että siinä tuli janoa aina, kun mä nyt vähän aikaa asuin siinä asunnossa, niin siihen paistui aurinko sitten keväällä ja kesä yli jo. Siinä kun janoa tulla, niin mä nähnyt tommosen Viron viinakauppaan, jota on televisiossa oli tulli työtä näyttänyt, niin mä olin sitä netistä tilannut semmoisen mainoksen, että mistä ulkomaan tätä Viro viinaa saa ostaa verovapaasti silloin. Ja mä tein liikaa sitten kesällä vanhempien on pihatöitä. Et mulla olisi aika kipeänä sen takia. Ja sit mä sanoin, että vahvoi särkylääkkeet, kun selkä särkee sen jälkeen, niin mulla oli tämmönen pakko hoitaa sitä sängyssä, että pystyi lepää sängyssä ja huilaa. Niin mä erehdyin sitten juomaan tätä janoon tätä alkoholia silloin yksin. Pelleilin tietysti sitten liikaa, että mä olin jäänyt syksyllä, 2015 syksyllä. Nauttiin sitä, että sitä sai niin paljon verovapaasti taulutta, että se piti juoda pois. Ja sitä ei mahtunut mihinkään jääkaappiin varastoon. Niin mulla oli niitä kaljoita oikein niin paljon sitten ja kotona. Et mä en tiennyt, kuinka paljon sitä kuuluu käyttää edes. Ja ne oli ihan halpoja tietysti, kun niitä ulkomaan tilataan, niin se odot ei paljon maksa. Siellä tanskalaista, saksalaista, virolaista, ja se on vähän vaarallista sitten, että se ei tiennyt, että ne lääkkeet sovikkaan. Ne ei vaikuta mihinkään ne lääkkeet sitten näin. Niin mulla tuli sitten sairauskohtauksia siinä 2015 ja syksyllä, ja sairaalaan joutuisin sisälle vähän tutkimuksia, Turkuun tutkimuksia. Ja sitten loppujen lopuksi joulukuussa 3. päivä taisi olla, niin mulla tuli vähän kiire tilata ambulanssi sairasauto. Ja mä itse en oikein uskonut silloin, että mä tarvitsen apua. Mä väitin itse koko ajan, että mä en tarvitse mitään apua. Ja mä tappelin lähinnä monta tuntia itteni kanssa. Ja kyllä mä tässä selviin nyt, että en mä ambulanssi soita. Lopulta mulle tuli sitten tämmönen kaatuminen, kun mä kotiin tuli autolla, niin mä pyörryin tajuttoman lattialle. Heti kun riisun vaatteita naulakoluen. Ja mä olin sängyn sitten. Odotin, että pystyn mä nyt soittaa sitä ambulanssia puhelimella. Aluksi en pystynyt puhumaan moneen tuntiin, ettei saa soitettua sitä. Ja laitettiin sitten Turussa se ambulanssi vesi Turkuun sitten Salon kautta, ja Salon sairaalasi ihan lähellä, missä mä asuin. Ja tuli lääkäri ambulanssin kyytiin ja mentiin Turkuun ja laittoi sydäntahdistimen silloin. Ja se ei nyt auttanut, sitten tuli tämmönen bakteeria perämyrkytys, eli mä olin taas kipeä. Ja sit kun joulun ylitte olin mennyt, niin mä olin tammikuussa huonovointinen. Ja täällä sitten lääkäri oli psykiatri, hänen vastaanotto oli tilasto, niin mä olin huonossa kunnossa isäveen, mut sinne lääkäri, hän näki, että mä olen ihan sairaana, niin hän soitti ambulanssia. Ja mä joudun tähän Salon sairaalaan ja heti lähdettiin sitten Turkuun. Ja siellä hän näki sitten kanssa, että pitää odottaa tätä bakteeria, että se verenmyrkytys menee ohi. Ja sydäntahdisti pitää hoitaa pois ja vaihtaa tilalle toinen. Niin mä olin 40 päivää Turussa sitten vuodeosastolla, sydänosastolla. Mut sit kun mä pääsin pois sieltä keväällä tänne Saloon, niin maaliskuussa, niin
mä erehdyn huhtikuusta sitten tähän alkoholitilaukseen, että virasta saa taas kun on kevät, niin saa tilata lisää juotavia. Ja niitä tuli sitten monta sata litraa niitä juotavia. Matkahuolto toinen vaan kotiin sitten oven taakseen. Ja mulla oli ihan kevin huonosti sitten, kun mä rupesin mesoamaan humalassa kotona, että oli nousu humalassa. Pidin sitä mieltä korkealla, mieli korkealla. Niin sitten alkoi tää häätö tulla oven taakse, että mitä sä pidät meteliä. Ja mulla oli sitten tää niin kuin loppuolivallassa asuminen sitten siinä osoitteessa 2016, mutta mä olin siitä sairaalasta päässyt keväällä pois maaliskuussa, niin mä en ehtinyt siinä montaa kuukautta olla kesällä. Että mä olin 2014 muuttanut maaliskuussa tai huhtikuuta, mitä se on, ja mulla oli uusi auto, ja 2016 mut häädettiin siitä pois, kun mä pidin meteliä humalassa yksin kotona. Että mä kenenkään kimppu humalassa käynyt, vaan mä olin tyytyväinen, että kun ei vaan alkoholia virosta myydään, että ne on halpaa. Niin mä olin niinku nousu humalassa ja soitin musiikki vähän humalassa, kun on kova ääneen. He ei oikein tykännyt sit musiikista ja siitä oli jotain tämmöistä valitusta sitten. Mun oli pakko itse vaihtaa sitä maisemaa. Ja sit mä muutin tänne 6 vuotta sitten. Samassa kaupungissa mä edelleen. Niin mä ajattelin, että tämmöisiä videoja sitten kertoo, että